Kiireiset asiat ja tärkeät asiat. Mä tiedän, että sä oot kuullut tää ennenkin, koska mä oon itekin kuullut tää monta kertaa ja monesta lähteestä, mutta silti mä huomaan, että kun syksy tuli ja tässä ravataan kiinni kesäaikaan saamaa kassavajetta ja ympäri maan magneettikenttää paikasta toiseen, niin mulla meinaa unohtua, että mitkä asiat mun elämässä on oikeasti tärkeitä ja mitkä on vaan niitä kiireisiä. Niin tästä mä niinku ajattelisin, että ainakin jollakin teistä siellä katsojissa on ihan sama fiilis. Niin ajattelin, että tää pitää meidän kerrata. Elikkä mä kuulin tää ensimmäistä kertaa semmosesta kirjasta kuin First Things First. Kiireiset ja tärkeät asiat ja niiden toimintatapa ihmisen mielessä. Ihan ensimmäisenä haluan sanoa, että tässä on tämmöinen nelikenttä ja täällä yläkerrassa on, täällä on kiireiset, mutta tärkeät asiat, täällä on tärkeät asiat, täällä on kiireiset asiat ja täällä on asiat, jotka ei ole kiireisiä ja ei ole tärkeitä. Eli ensimmäisenä sanon tästä yläkerran tärkeistä asioista. Tärkeiden asioiden konsepti on siis se, että ne on asioita, jotka on sulle merkityksellisiä. Ne on semmosia, jotka johtaa sun, kohti sun henkilökohtaisia unelmia, sun henkilökohtaisia tavoitteita. Ne on sun arvojen mukaisia asioita. Ja tässä kirjassa oli listattu, kun jenkeiltä kysytään, että mitkä asiat on heille tärkeitä, niin tyypillisiä vastauksia on tällaiset kuin perhe, ystävät, terveys, uralla eteneminen, seurakunnan jäsenenä toimiminen. Monia tämmöisiä lähestymistapoja, aika fundamentteja, perustavaa laatuja olevia asioita, kun oikein mietitään, että mitkä on vaan niitä ohikiitäviä asioita ja mitkä on niitä pysyviä asioita. Sitten tässä on tämä kiireellisten asioiden konsepti tässä vasemmassa reunassa ja kiireellisillä asioilla tarkoitetaan tällaista, että aikaikkuna menee kiinni. Eli jos et sä reagoi siihen asiaan, niin hetken kuluttua sun on myöhäistä reagoida siihen. Eli niitä leimaa tämmönen urgency, eli sun on tehtävä nyt heti jotakin asialle tai kohta se on ohi. No aloitetaan tästä kiireellisestä, mutta tärkeistä asioista. Nämä on siis asioita, jossa aikaikkuna on sulkeutumassa, mutta jotka on merkityksellisiä sun arvojen mukaisia ja tärkeitä. Ja näitä voi olla, niin kun, jos lähdetään vähän negatiivista kautta, niin esimerkiksi semmoinen, että tytär kaatuu polkupyörällä etupihalla, niin siinä kohti ei voi niin kun sanoa, että hei, iskä kirjoittaa vielä yhden sähköpostin, mä tuun sit katsomaan. Silloin on niin kun mentävä saman tien. Taikka mä tiedän, että teillä on ihmisiä ja läheisiä, että jos nyt tulisi yhtäkkiä puhelu sairaalasta, niin te lopettaisitte tämän videon katsomisen ja ryntäisitte heidän luokseen ja siihen olisi pakko puuttua. Tai teinit on kovistelevassa naapurin mummoa porttikäytävässä, siis siihen ei voi puuttua vasta ensi viikolla, vaan siihen on puututtava heti. Eli asiat, jotka heitetään päin naamaa, jotka on niinku, nyt on reagoitava, mutta ne on tärkeitä sun arvojen mukaisia. No sit nämä tärkeät asiat, nämä on siitä kinkkisiä, että näissä ei ole aikaikkunaa, näissä ei ole niinku eräpäivää. Nämä on semmoisia asioita, mitkä on merkityksellisiä, mutta ne vaatii monesti pitkän aikajänteen kypsyäkseen. Niin kuin esimerkiksi sulle ei lue kalenterissa, että tiistaina kello 21.30 jälkeen ole hyvä perheen isä tai ole hyvä puoliso tai pidä aikaa friendien kanssa tai vaali omaa osaamistasoa. Nämä on semmoisia asioita, mitkä on juttuja, jotka pitäisi käyttää aikaa joka päivä, joka hetki, mutta niille ei ole varsinaista eräpäivää. Mutta sitten taas, jos sä näitä laiminlyöt, niin sitten sä huomaat sen taas pitkässä juoksussa. Tämä on vähän semmoinen kuin maanviljelijä, jos ei se keväällä kylvä ja äestä ja lannota, niin syksyllä se ei sit saa satoa. Ymmärrättekö? Ja nämä helposti näistä tulee sitten niitä kuuluisia sitten kun asioita. Sitten kun mä saan tämän kiireisen homman tehtyä, sitten kun me päästään tämä kuukausi loppuun, kun tämä tilikausi on selvä, niin sitten mä keskityn näihin tärkeisiin asioihin. Kun taas tosiasia on se, että maailman onnellisimmat ihmiset viettää vähintään 70% valveilla oloajastaan näitä tärkeitä asioita tehden. Niitä, mitkä kyllä kasvaa hitaasti korkoa. Mutta se, että välttämättä niitä tuloksiakaan näe siinä hetkessä. Sitten taas nämä kiireiset asiat. Kiireiset asiat on sellaisia, mitkä sulle ikään kuin heitetään
päin naamaa siinä hetkessä. Nämä heitetään sulle, ja nämä ei varsinaisesti ole sun arvojen mukaisia, mutta näihin kuuluu monesti tämmöinen vaatimus tai odotus joltakin ulkopuoliselta. Tämä tarjous pitää olla perjantaihin mennessä valmis. Nämä pitää olla nämä työt palautettuna meillä ensi maanantaihin mennessä. Tämä on, pitää tehdä nyt heti tätä tai pitää tehdä tuota. Ne ei vie sua uralla eteenpäin, ne ei oo sun arvojen mukaisia asioita, mutta joku muu vaatii sulta, että tää pitää hoitaa nyt heti. Ymmärrättekö? Ja sitten tässä teoksessa väitettiin näin, että jos ihminen viettää liikaa aikaa näiden kiireellisten asioiden parissa, niin sitten kun hänellä olisi aikaa vaalia näitä tärkeitä asioita. Sitten kun hänellä olisi aikaa opiskella ja rakastaa ja vaalia omaa henkisyyttään, niin silloin hän onkin liian väsynyt ja vetäytyy tänne ruutuun asioihin, joilla ei ole kiire ja jotka ei ole tärkeitä. Ja nämä on just niitä, että kun sä tuut kotia ja romahat sohvalle ja toteat, että voisin tehdä sitä, voisin tehdä tätä, mutta nyt mä en jaksa, nyt mä makaan vaan tässä ja luen Facebookia tai katon Big Brotheria telkkarista. Siis eihän Big Brotherissa ja Facebookin selaamisessa mitään pahaa ole, mutta jos kaikki se vapaana oleva aika, kun voisi vaalia tärkeitä asioita, vaatii vaan semmoista akkujen lataamista, niin siitä tietää, että on tehnyt liikaa kiireisiä asioita. Ja uskokaa mua, kun mä sanon, että jos te priorisoitte nämä tärkeät asiat, teille merkitykselliset asiat ykköseksi, niin kyllä teillä sitten riittää aikaa näihin kiireisiin asioihinkin. Mutta jos te priorisoitte nämä kiireiset asiat ykköseksi, te ette jaksa huolehtia näistä isoista tärkeistä asioista teidän elämässä. Kuten mä sanoin, te muistitte tämän tarinan ja muistitte tämän opetuksen ja te muistatte sen lasikulhotarinan, missä luennoitsija nostaa lasikulhon pöydälle, laittaa sinne isoja kivenmorkuloita, kysyy yleisöltä, onko tää jo täynnä ja sen jälkeen yleisö sanoo, on täynnä, jolloin hän laittaa sinne soraa ja sitten yleisö tietää, että ei se vieläkään ole täynnä ja laittaa sinne sepeliä ja sitten lopuksi vielä vettä ja se vesi menee sinne isojen kivien ja sepelin väliin. Ja sitten tässä kohti hän kysyy, että mitä tarkoitan tällä esimerkillä. Ja hänhän tarkoittaa sillä esimerkillä sitä, että kun sinne kulhoon laitetaan ensimmäisenä ne isot kivet, ne tärkeät asiat, niin nämä mahtuu ihan hyvin, tämä sepeli ja hiekka ja vesi sinne kyytiin. Mutta jos sinne laitettaisiin ekana nämä kiireiset asiat, jotka on sitä sepeliä, hiekkaa ja vettä, niin ne isot asiat ei enää sinne mahtuiskaan. Ja nyt kun sä siellä fundeeraat sun syksyn kalenteria, niin jos ei muuten onnistu, niin kalenteroi vaikka sinne kalenteriin aikaa niille asioille, mitkä on sulle oikeasti merkityksellisiä. Ja sit kun sä pääset tähän, että 70% vähintään valveillaoloajasta voi tehdä tärkeitä asioita, kuulut onnellisimpaan, maailman onnellisimpiin ihmisiin ja yllättäen huomaat, että saat kaiken muunkin tehtyä. Tämä on, ystävät hyvät, magiikkaa. Kiitos.